Meillä on rauhallisen olosta on tällä hetkellä ilma. Tervepuoli. Sähän tiedän, minkälainen rytäkkäpäivä se tullut, kun just tuossa ennusteli meteorologikin. Niin kovia ukkos- ja ukkospuuskia tullut. Tiedän, minkälainen rytäkkäpäivä on tulossa taas tästä päivästä. Jatkot heinän ajan enää vähän kesken. Paljonkin kesken vielä. Piha ei sitä aio nuoja. Reiväskankin tuosta siirittävää. Sopii tuosta ajaa. Tähän minä tuolla kangilla tein. Enpä muista. No pitäis aio tuolla. Siimalla pitäis aio nuo reunat on jäänyt ajamatta. Tässä nyt on aamuna sun päiväisellä hirmu kuuma homma. Mitäs aion näin? Oiva pattessa jossain. Ei tää nyt noutu reikkulilla nuo ruoka. Ja sitten piässä, se iltapäiväksi tullut tai päiväksi ukkosia. Kova ukko, niin sitä vessään, niin sitä sitten, mutta sitten pitäisi kokeilemaan, miten taavetilla männää tuo leikkuu sitten onnistuu loppujen lopuksi, vai onnistuu. Ei nyt hirveän pitkä, ei vielä ihan niin pitkä akku viimeis kuin leikkasi. Toinen asia sitten, kun jotkut sanoo, että miten nämä märällä kilillä leikkaat, että eihän se silloin, kun minä sitä, että kun ei pyörä pie tuossa huskussa aina, kun se on märkä. Märkä nuo, että älä leikkaa kosteella kiljellä. Mutta niin kuin nytkin näkyy, tuo heinikko on kostea, vaikka viime yönä ei satana. Se rupeaa näin loppukesästä, niin tulloo yökaasti. Vaikka ei sataskaan, niin se on silti, niin rupeaa märäksi mennöä tuo heinikko. Ja se on silloin esimerkiksi tuollakin, niin se on ihan märkä on tuo heinän juu sitten. Sitten kun sinä ajaa leikkurilla, niin se pyörä sitten pieni. Niin se on ei se välttämättä ei tarvitse vettä sattua, mutta se on se tuo. Tällä mennään muukin, että mennään kastelemaan heidulaan. Muru mennään, ettei kou heidulainen ostele minä. Isä lähtee tuonne sairaalan reissulle. Silmälinikalle minnekin se mennään. Ottais porrailevat sen silmään, kun ne toisissa on silmänpainetauti silmään. Valtra kahtoo, että se kopuun aio ei lähetä viiheen. Valtralla on aika hurja osu. Onko teillä lintu? Onhan tiellä. Voi ressukka on jännätä. Aukastapas tuo ovi. Mikä se pohji? Mistähän se on männätä? Nyt pääset tuolta pois. Palonen. Mä olin kyllä kahtovina, että tänne ei jäännä lintuja, kun minä panin nuo ovet kiinni. Pitkä yö ressukolla. Täältä ei se ole vettä eikä mitään. No jos se nyt osaatuu sitä pihaa. En tiedä, soppiko tuolta pellon reunasta, kun tuolta pellin reunasta soppiko pihaa. Siellä on pieni lintu, on tuolla. Mene tuonne. Tuolla on ovi, on tuolla. Hei, kuule. No, olkaa nyt, minä alkoin sen. Tuossapa ne toisenkin oven aukasta, niin jospa se. Elää sieltä, et pääse. Tiellä on ovi auki, on tuolla. Et pääse sieltä, se on umpinainen. Voi poloinen, pikkuinen lintu on. No voi hyvä ihme. Se on niin pieni on ollut, jotta se ei ole
No älyvää se pihalle, kun minä aukasin molemmat ovet. En eilen kyllä huomannut, se on jossain istuna tuolla, tietysti tuolla orrella, niin sitä ei ole huomannut. Nyt ei lintu ei oikein tätä pois piäsen nyt. No minä näin nyt tartun kiinni. No jospa se nyt älyvää valon mukaan. Poloinen nyt tän. Sieltä ei oikein piäsi, jos lintu jääp tänne, niin ulos kyllä. Sen verran tiivit on nuo pelin väli, vaikka sieltä rako on, mutta ei, sillä, ei se lintu ei sovi tuolta. No, jospa se sieltä osaa tupia. Onko polttoainetta on edes öljyä? Öljyväkki on. Joo. Tartan jurroamaan sinne. Isä lähtee päiväisellä niin jatkuvasti. Katsotaan nyt minkälainen rytäkkäpäivä tuntuu. Tänne sitten tullaan, jos ovet on auki, niin piäskyseet käy pitää. Mennyt varmaan, olisit pesään varmaan, ja olisit varmasti pesään tehnyt, jos olisi keväällä ollut auki no. Sitten on tullut misukissakin, misu. Mitenkin se misun hommat on, joko on hiirulaisia, misulla on hiirulaisia kiikaisia. Misu, pienellä kissalla. Näkyykö niitä hiirulaisia? Misu. Näkyykö niitä hiirulaisia pienelle kissalle? Onko niitä hiirulaisia? Misu. Misu pökkäsi ja pitää käydä kahto. Tarkistuskierros hyvinkin olisi hiirulaisia siellä. Ei sitä tiedä, jos on hiirulaisia. Misu. Niin. Onko te kitan poika semmoinen kitan ketari? Misu semmoinen mahdottomampiin kissa on. Niin. Hyrrykkä. Misu on hyrrykkä, niin. Misu on hyrrykkä, on semmoinen. Pikkinen kisan hyrrykkä. Misu on hyrrykkä. Mahdottomampiin kissani. Niin, misu, se on semmoinen. Hyrrykkä on misu. Taavettia pitää katsoa, minkälainen, miten te on pelannut. Taavetti. Juukka. Se on semmoinen vähän aransorttinen, missä on sen kuitenkin sitten utelias omissa oloissa. Sillä joku luukku auki tuossakin on vatrassakin tuo, niin saattaa kohta kissan korvat näkyä kopiista. Käy kyllä kahdella sitten. Onko se niinku vieraita kohta on hyvin semmoinen ara-arka ja pelokas. Sitten tuota, kuitenkin omissa oloissa, niin se vippas on sitten niin kahteloi. Misu kahteloi hommi, että onko teillä hiirulaisia? Onko teillä, näkyykö teillä hiirulaisia? Kissa hylkyttällä. Näkyykö teillä noin äkkiseltään hiirulaisia? Näkyykö teillä hiirulaisia pienelle kissalle? Hyrrykälle. Näkyykö hyrrykälle hiirulaisia? Pienille misuille. Misu mahdottomampiin kissa, niin tästä joku hiirulainen aamupalaksi hiirulainen. Kisampuu pienille kissalle. Höppänelle. Höpsöttelle. Joo. Oh. Sinne minä rupaan ajamaan noita heiniä.